Hessuli vei. Nyt lähtee käyntiin toivevideo ja tämä käsittelee äänen lämmittelyä. Mä olen tästä aiheesta tehnyt jo yhden videon, mutta se jäi kesken. Eli siinä ensimmäisessä videossa käsiteltiin lähinnä kropan lämmittelyä ja huulitäryä. Lämmittelyharjoitusten tarkoituksena on paitsi lämmitellä ääntä, myös auttaa muistamaan niitä teknisiä seikkoja. Eli siinä samalla kun lämmitellään ääntä, niin muistellaan, että miltä se resonanssi tuntuu ja miten se tuki sieltä löytyy ja niin edespäin. Laulutunneilla mä kiinnitän jo äänen lämmittelyvaiheessa huomiota siihen, mitä juuri kyseisen oppilaan ääni tarvitsee. Voi olla, että artikulaatiossa on kohennettavaa tai resonanssissa tai sitten etsitään tukea. Näitä kaikkia seikkoja mä en nyt rupea toistamaan, koska mä oon tehnyt niistä jo omat videonsa. Kannattaa katsoa niitä. Millainen on hyvä äänen lämmittely? Se taitaa olla vähän niin, että jokaisella laulajalla on omat suosikkiharjoituksensa ja omat tapansa lämmitellä ääntä. Ulkopuolisesta ne saattaa joskus tuntua jopa vähän hassuilta. Mutta ei siinä mitään. Jokainen tiedä, mikä omalla äänellä toimii. Mä yritän tässä nyt esittää jonkinlaisia yleisiä harjoituksia ja suuntaviivoja. Ennen kuin lähdetään käyttämään ääntä, on hyvä laittaa veri vähän kiertämään, tehdä erilaisia pyörityksiä ja heilutuksia. Mitään hiilitöntä hikijumppaa ei tarvitse tehdä. Näitä harjoituksia voi katsoa aiemmasta videostani. Kun on saatu veri kiertämään ja on mukavan lämmin olo, voidaan ryhtyä lämmittämään ääntä. Mä usein teetän oppilaille ja mä itsekin teen usein huulitäryä tai R:llä laulamista. Ne hieroo mukavasti äänihuulia ja saa ne äänihuulet lämpiämään. Kun ruvetaan lämmittämään ääntä, niin lämmitellään ensiksi keskialue ja sitten vasta mennään ääriääniin. Näissä aivan ensimmäisissä lämmitysharjoituksissa ei ole niin väliä, että miltä se ääni kuulostaa, vaan tärkeintä on kuulostella ja tunnustella itseään ja miltä se tuntuu. Mä olen näyttänyt huulitäryä ja R:llä laulamista aiemmissa videoissa, joten ihan pikku vilaus siihen asiaan. Huulitäryllä voi tehdä ihan vapaata liutusta tai sitten sillä voi laulaa jotakin tiettyä sävelkulkua. Ihan aluksi tuollainen vapaa liutus voi olla hyvä. Huulitäryssäkin on tärkeää, että niska, kaula, kieli, leuka pysyy rentoina. Se voima tai aktiivisuus lähtee keskivartalosta ja sitten siellä on mukana sitä resonanssia. Varsinkin jos huulitäry on oppilaalle hankala, niin suosittelen tuota R-laulua. Mä itse olen ottanut tavaksi etsiä aluketta tuon huulitäryn jälkeen muun muassa seuraavilla harjoituksilla. Tämä seuraava harjoitus perustuu vähän samaan ideaan, eli sen sopivan alukkeen etsiskelyyn. Ja M-kirjaimella on hyvä etsiä sitä resonanssia. Ja muistakaa, että volyymi ei ole tärkeää, eli mieluummin pikkuisen liian hiljaa kuin pikkuisen liian kovaa tässä vaiheessa. Mi, mu, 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 mu. Mi, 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 mu, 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 mi, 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 mu, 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 mi, mi.
mu, mi, mu, mi, mu, mi, mi, mu, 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 mi, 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 mu, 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 mi, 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 mu, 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 mi, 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 mu, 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 mi, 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 mu, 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 mu. Tässä vaiheessa harjoitusten ambitus voi olla aika suppea vielä, esimerkiksi kvintti. Kun ääni on vasta lämpiämässä, niin kannattaa ehkä mieluummin laulaa sellaisia harjoituksia, jotka liikkuvat ylhäältä alaspäin. Tällaista kvinttiharjoitusta voi laulaa pelkästään yhdellä vokaalilla, tai sitten siihen voi ottaa mukaan jonkin konsonantin. Li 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 la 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 la. Li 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 la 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 la. Li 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 la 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 la. Li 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 la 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 la. Li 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 la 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 la. Pidetään tässä vaiheessa vielä tuo kvintin muoto. Harjoituksilla ja niihin voi sisällyttää jo aika laajan ambituksen. Ja näitä kannattaa tehdä vasta sitten, kun ääni on jo melko lämmin. Tällaiset liikkuvat harjoituksetkin kannattaa ottaa ensin aluksi ylhäältä alaspäin. Miksikö niin? No, kun sä aloitat laulamaan ylhäältä, niin silloin sun äänihuulet on jo valmiiksi venyneessä tilassa. Ja sulla on jo helpommin siellä sitä resonanssia. Ja silloin sun tarvitsee vaan kannatella sitä ääntä sinne alaspäin. Mutta jos sä lähdet laulamaan alhaalta ylöspäin, niin silloin sä helposti lähdet vähän liian raskaasti laulamaan. Sulla on mahdollisesti rintarekisteri aika paljon siellä käytössä. Ja silloin sun pitäisi pystyä siinä fraasin aikana niin kun venyttämään niitä äänihuulia, mikä on vähän vaativampaa. Se on aivan mahdollista, mutta se on vähän vaativampaa. Ei oo, ei oo, ei oo, ei oo, ei oo.
tapana rallatella jotakin nopeaa laulua useista eri sävelajeista. Sanoilla ei ole niin merkitystä eikä muilla seikoilla. Gloria in excelsis Deo, gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Guten Abend, mein Schatz, guten Abend, mein Kind. Guten Abend, mein Kind. Ich komm aus lieb zu dir, ach, mach mir auf die Tür, mach mir auf die Tür. Mach mir auf, mach mir auf, mach mir auf die Tür. Guten Abend, mein Schatz, guten Abend, mein Kind. Guten Abend, mein Kind. Ich komm aus lieb zu dir, ach, mach mir auf die Tür, mach mir auf die Tür. Mach mir auf, mach mir auf, mach mir auf die Tür. Toivottavasti tästä videosta oli iloa ja hyötyä. Moido!